Tervetuloa Dunkkitestin pariin. Tässä sarjassa meikäläinen testailee erilaisia asioita aivan joka ikinen viikko, eikä missään nimessä pidä mitään miljoonan viikon taukoja. Ups. Mutta meikäläinen taas kävi tuolla lähi-Lidlissä, ja mitä sieltä löytyykään, ainakin tässä lukee, että tämä on uutus. Mä itse asiassa ihan tiedän, onko tämä uutus. Lidli ainakin sanoi, että tämä olisi uutus, mutta tällä kertaa Carfazer vaadelma lakritsi maitosuklaa. Kyllä. Vähän mietityttää, koska vadelmahan on tunnetusti vain mansikan heikompi versio, mutta lakritsi on piru hyvää. Niin muuten ostettu Lidlistä semmonen lakritsipussikin oli perhana hyvää lakritsia. Mitenpä tästä nyt sanomaan 200 grammaa ja hintaa oli taas jonkun verran. Varmaan se vähän päälle 2 euroa perusjuttu. Varmaan editoin sen tänne jonnekin. Mutta eikä tää sen ihmeellisempi tuote. Mutta joo. Tämmönen tuote ja lähdetäänpä avaamaan tämä. Tämähän on tämmönen perustaja. Tähän tietenkin löytyy tämmönen foliokäärepaperi sitten sisältä, mihin tämä on pakattuna. Sitten aukastaan vielä tämä foliokääre. Noin, ikään suklaatahan sieltä paljastuu. Yllättävää sinänsä. Katsotaan, miltä tämä näyttää. Voi perhana. Tässä itse asiassa näkyy tässä pinnalla. No itse asiassa näkyy ihan hyvin tuohon kameraakin. Jos se vielä tarkentaisi tuohon, niin tuo näkyy tuommoisia punaisia ja mustia pisteitä, että ne varemmat ja lakritsit, niitä on aika runsaasti tuolla. Otetaanpa tästä muutama palanen ja maistellaan. Tuolla vielä näkyy noita punaisia lisää. Noin, ja ei ku ääntä kohti. Tuntuu, että heti alkuun semmoinen vadelma iski sieltä, mutta sitten enemmän maistui tuommoinen lakritsi ja suklaa. Se vadelma aika vähän aikaa oli tossa. Joo, noin vadelman kiteet on kyllä semmosia tossa suklaassa, että kun sä puraset sitä, niin sieltä tulee heti semmoinen todella vadelmainen maku, mutta se ei pitkään kestä. Että enemmän toi lakritsi dominoi silleen ylipäätänsä tota makua tossa ja suklaa. Että se vadelma on vaan semmoinen pieni lisäys siellä. Ainakin tällä hetkellä vielä tuntuu siltä. Joo, ja toi lakritsi on itse asiassa ihan hyvän makuista lakritsiä tuolla. Joskus on syönyt vähän huonompaakin lakritsia, mikä ei maistu niin hyvää, mutta tossa on kyllä hyvää lakritsia tuossa suklaassa. No, otetaan vielä viimeinen pala ja mietitään sitten loppuarvosanaa. Joo. Vadelma lakritsi suklaa. Mitä mä sanoisin tästä? Ehkä semmoisille ihmisille, jotka halusivat, että se vadelma maistuu siellä enemmän, niitä on pikkusen ehkä pettymys, kun se vadelma maistuu tosiaan vaan silleen hetken verran ja sitten se lähtee aina niiden kiteiden mukana, että enemmän tästä tulee lakritsi ja suklaa mieleen, mutta jos semmoisen pikkusen vadelmaisen lisän haluaa siihen, niin tämä on erittäin hyvä suklaa kyllä semmoisille henkilöille. Mutta meikäläinen antaa tälle 2 tunkkia 5. No joo, ehkä sitä vadelmaa saisi maistua enemmän. Mulle tämä kyllä kelpaa ihan hyvin, mutta kun miettii millainen tuote tämä on, niin ehkä sen vadelman kuuluisi maistua siellä enemmän. Mä en ole ihan varma tämä vadelman ja lakritsin yhdistelmä, onko se semmoinen täydellinen makuelämys, minkä ehkä haluaisin kokea, mutta ihan jees, tuote tulee kyllä ehdottomasti syötyä, mutta ei mikään semmonen, että ostaisin välttämättä enää tulevaisuudessa. Hyvässä alessa tätä voisi kyllä ostaa, mutta en kyllä ihan täyteen hintaa enää. Parempia suklaitakin löytyy. Kiitos kaikille, kun katsoitte tämän tunkkitestauksen ja toivottavasti palataan tällä kertaa vähän nopeammin asiaan seuraavan tunkkitestailun parissa. Siihen asti kiitos kaikille ja ensi kertaan. Hei! Hei!